niin. Vaija tänne, iskä! Vähän alkaa kyltä. Sitten kun ei vastata puolella, niin sitten pitää. Ei tässä mitään. No, kyllähän se kyllä palaa. Kukahan siellä on käynyt hiihtämään? Ja nähdään ne pyromaanit. Mitä aina kun katsoo, niin tulee tuttua. Okei, tänne. Joo. Tulipalosammuttaja. Joo, on pakko mennä kyllä kauan. Jokavuotinen perinne tullaan tänne kokolle katsomaan. Makkaraa. Makkaraakin sulla on, joo. Onko hyvä? Joo, oi. Sitten. Onko hyvä? Pumpattiin oikein kunnolla, että vesille. Siellä on kaikenlaista varmaan. Hieno kokko. On. Tätäkin purkulauttaa varmaan. Joo, niin. Mikä on pala? Pitää ihan oikeesti katsoa sulle. Ei tää on sulle. Missä? Kiva.